Paska se jatkuu. Noi voi, ja vettä lötyä tällä ihan pitkin poikin. Ja risteyskohta ihanata. No, perhana. Mistä se tää tulee? Noni. Multa loppu tortsit. Hirmuisesti graveli. Tuota. Yes. Oh yeah. Mitä löytyy? Ei, mä vähän säädäntä. Vähän yksinkertaisemmin. Pistin tosta tommosen umpikuja umpe ihan kokonaan. Oho. Ei seko. Oi vitsi, umpikuja mullakin. Hei. No melkein, noin. Melkein iloinen on umpikujista, kun tarvitsee mennä. Redstoneekin löytyy. Mitä lipastat sitä? Limoja mä haluaisin löytää, että vois tehdä hienoja luukkuja. Joo. Mitäs sä kaipailet? Kaipailetko mitä? Obsidiaania. Mitäs sä siitä? Nether portali. Nether portali. No voi paska uus luola. Not cool. Not cool. Mä en enää tiedä missä mä ees on. Onks tuo? On. Mie on ainakin ihan niinku in too deep. Jossakin täällä ihan syövereissä. Tien löyvänkö takaisin edes. Hah, umpikuja. Amazing. Aika vähän kyllä on tuota... mitään tavaraa. Oh. Löysitkö kavereita? Ei, mennä. Mennä tulla tuota. Tämmönen maalainen lampi taas. No hyi. No hyi. No ai! Ja ai. Hei, täällä on... suuranko köppeli tullut. Vitsi, tää jatkuu kyllä ihan... kuole. Miltä tuntuu olla gravelialla, hä? Miltä tuntuu? Sattuko? Köps, siinä se. Sinne meni. Niin. Ilo, se on pienikin ilo. Ui. Nyt on kyllä niin pelottavan näköinen Enderman tuolla, että pitäis ottaa melkein screenshotti. Ota. Milläköhän minä otin? Mä muistin. Mulla on frapsi käytössä, niin tota... mikä näppäin se oli? Painelet randomilla. Screenshots. F10. En okay. Mietiä, mutta mulla on varmaan 100 kunta kohta näitä raileja. 56 railia. Hoho. Pakkohan nää on kerätä kaikki täältä. Ei nää kyllä lopu ihan lykkatil vaan näitten kanssa. Mä en kyllä löyä enää takaisin, mä oon ihan jossakin hornan tuutissa. Kukas siellä juoksee vedessä? Hämärähäkkejä sähisee jossakin. Hauska. Siellä on spawneri. Hauska. Täällä on varmaan sit jossakin lössiä. Huhuu. En tiedä, mutta B:ssä on jossakin porukkaa aika reilusti. Aa, niillä on siellä oma uima-allas. No niin, ei siinä sitten. Aa.
Oot se jumissa. Ai, et sä oo jumissa. Ne on kyllä ihan jumissa, nää minun jätkät täällä. Onneksi. Minun onneksi. Ne olis varmaan ihan mahdoton ollut päästä, jos näin olisi jumissa täällä. Onko siellä spawneria sitten ne on kaikki spawneria ja hempiiva? Zombia ja vettä ja kuule kaikkea hauska. Mut siinä on tota koppeppiä niin paljon, että ne ei pääse pois sieltä tuota huoneesta. Joo. Niin, niin vähän niinku skippaan vaan ne, että mä oon pitäkään hauskaa. Kahtelen vähän ympärille. Olisiko täällä muuta hauskaa? Niinku esimerkiksi arkkuja. Hui, Endermani. Moikka, ootko sä löytänyt palikan jostakin? Niin, mörmör. Mörmör, onpas tylsä käytämä. Laitetaan umpeen. Niin, niin. Kahtoo kaukaisuuteen. Tylsän näköistä. Voi helekutti. Tästä paljastui lisää käytävää, kun rikoin seinä. Ei niin, rikota niitä seiniä. Niin, ei rikota niitä. Tota, joo. On niin pitkiä käytäviä, että usvaa joka suuntaan. Jombi, jombi, jombi. Oikeesti, täällä on niin pitkiä käytäviä, että joka suuntaan usva. Joo. Hauska. Laavaa. Mä alan olemaan aika syvällä jo täällä. Wow. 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 Perkele. Hirmonen lakipiikki oli ja tipui johonkin helkutin kolloon vielä. Aika hazardeja reikiä täällä lattissa. No elää täällä pitää varoa. Meneekö tää johonkin? Ei, hyvä. Parempi näin. Taas joka suunta ja alaspäin menee pitemmälle ja niin päin pois. Joo, en kyllä mene tämän pitemmälle. Olokossa ei sillä kumminkaan mitään oo. Hiilet tosi korjaa. Kulman takana zombi. Täällä on niin pitkiä käytäntöä, että on helppo juosta. Ui, arkku! Oho. Melon seedsejä 2, leipää 2, rautaa harkkoja 4, redstonea 8. Eikös niistä arkusta on myös mahdollista löytää pumpkin seedejä? Joo. Käsittääkseni on. Siinä oli semmonen. Mä en kyllä löy enää takaisin, mä oon vaan juossu pääkolmantena jalkana tänne ihan mihin sattuu. Mä menen tätä kyllä niin pitkälle kuin henki pihisee. No, täällä on laava onnettomuus käynyt käytämään. Pääs siitä. Täällä on tämmönen niinku monenko palikan leveä, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 palikan leveä tämmönen kaivoskäytävä. Oho. Aika leveä. Joo. Tota... Mitäs mä teen? Tuolla puu, puu, sanoi hän kaivoskuilussa. Mutta tuota... Mä kerään täällä ilmaisia raiteita. Mulla on 85. Että me pystytään tekemään... Pystytään tekemään vaikka mitä. Oi vitsi, pitäisköhän mun käy syömässä jotakin. Oi vitsi, umpikuja. Da-da-da-da-da. Siis kestää niinku kävellä ihan mahdottoman pitkään näitä. Mm. Vau.
Mikä ääni tuo oli? Minkälän? Joku outo vinkasu. Ihan niinku olisi lepakko tapettu. Tosi outo ääni oli kyllä. Never heard. Hämmentävä. Tuota noin, joo. Pääsisiköhän täältä jotenkin pois enää? Ai, onpi kuin. Tuota noin. No, tulee vaikka teleportilla minun luokse tai jotain, jos ei löydy tietä. Oot sä missä päin? Oothan. Minä menen tuon semmosen paikkaan, missä mä en tiedä, missä mä oon ollut. Mäkin kokeilen tulla täältä pois kyllä. Taas löytyy joku 30 raidetta yhteen putkeen tai jotain. Otan nää vielä pois. Joo. Ja jatkuu alaspäin. Nää on varmaan niitä pääluolastoja niin helskutin pitkiä ja menee aina vaan alaspäin. Joo. Sitten tämmösiin tärkeisiin kohtiin niin tämmösen 4 soihdun ristin. Ah, tässä on spawneri. Päivää. Miltäs näyttää? Joo, nyt mä löysin ulos tältä kaivoksesta. Menen tänne luolan puolelle. Täällä on vähän joka suuntaan kyllä tätä luolla. Aha, tällaista. Tuolla on valoja, onkohan nuo sinun jättämiä? On tässä ainakin jotakin valoi. Jee jee. Otetaanpas laavaa vähän mukaan tosta. Se oli umpikuja. Täällä katossa reikiä. Mulla on ollut kahta mukaan sankko. Pykkä. Nopeistihän mä tästä teen yhden sanko. Kukahan tässä on jyrsinyt? Sä oot varmaan jyrsinyt täällä seiniä. Vai minäkö on ollut? Mihin mun pitäis mennä? Täällä on... Tää on umpikuja. Not cool, miksi on auki? Mä lähden takaisin beissi. Joo. Mä otan ne rauvat mukaan tästä matkan varrelta. Alrighty, teen. Mie yritän vielä löytää. Uskomatonta! Ihan randomilla huitelin tänne, niin löysin. Löysit pois. Joo.